olen Humboldt, ja olen kiinalainen. Olen asunut Suomessa 7 vuotta. Tähän hetkellä mä olen töissä Stadium Outletissa, lihanlähetissä. Ja olen ollut opiskelu TAKissa liiketalouspelustutkinto. Minulla on yli 2 vuoden myymälätyöstä työkokemusta. Ja ennen tätä mä olen ennen tätä toiminta assistentti työtehtävissä Kiinassa. Ja silloin sama aika mä olen opiskelin liiketalous yliopistossa. Mutta se minun yliopiston opiskeluni jäi valitettavasti kesken, koska Suomen muuton takia. Joo. Sen takia mä haluaisin vielä opiskella liiketalous täällä Suomessa. Koska silloin mä pääsin takin opiskelemaan suomen kieli. Silloin mä olen jo opiskellut vuoden ajan suomen kieltä. Ja sitten mä itse takin sivulla kaikenlaisia ammattitutkintokoulutus kurssi. Sitten mä huomasin, että täällä on se liiketalous. Pelustutkinto kuulusi. Miksi mä valitsin Stadium? Koska mä itse kiinnostaa ulheilusta tosi paljon. Ja sitten Stadium on tuttu, ihan tietty brändi. Sen takia silloin mä tulin keskustaan ja mietin, mihin mä halusin mennä työhaluteluun. Mä sitten mä näin Stadium, mä mietin, miksi mä en mennä kysymään, koska mä tykkään tästä niin paljon. Ja sitten just saada lisää infoa ulheilusta, tuotesta. Se on aina kiva. Minusta että palas aika loitu työpaikka on sinun työhaluteluaika. Sen takia, kun valitsit paikka, mihin sä haluaisit mennä työhaluteluun, pitää miettiä, millainen työpaikka sä haluaa, että onko mahdollisuus saada työpaikka tulevaisuudessa, jos sä pääsit sinne paikka työhaluteluun. Mä olen ihan onnellinen valitsi Stadiumi. Jos en opiskele TAKissa, mä luulen, että on vaikea löytää työpaikka ja mä en tiedä, milloin mä pääsin töihin. Nyt mä osaan sanoa, että mä osaan tehdä myyntityötä ja visuaalinen myyntityötä ja tuoteneuvota. Kaikki hyöntyä minua. Koska mä osaan tehdä työtä ja sen tietä, kaikki infoja ja sanat. Tähän hetkellä mä mietin, mä haluaisin olla töissä, mutta kaupan ala on aina vaikea saada koko aika työpaikka. Sitten mä haluaisin mennä opiskelemaan lisää. Mä olen hainut ammattikorkeakoulun Chetenomille. Toivottavasti pääsen. Jos ei pääse, ei haita, mä voin vielä hakea TAKin. Siellä on vielä ammattitutkinto, mä voin ylittää suoleita. Ja minun mielestäni että se oli minun auttaja ja sitten se tukea minua paljon. Hän toi mulle tosi paljon apua. Mulla oli tosi hyvä opettaja. Joo.